entinen soul-prinsessa Janina Frostel. Bluesin kummelisetä Heikki Silvennoinen. Sekä kultakurkkuinen imitaattorimme Jope Ruonansuu. Pankaapa poikki tämä leikki nyt täällä kokonaan. Tuli tuota soitto, että hirviä meteli kuuluu. Missä se Jope on? Soitto tuli muuten Ivalosta, että pitäkää pienempää äätetä. Selvä. Mulle pyydettiin tämmönen ilmoitus lukemaan, että tuota, nuoremmat konstaapelit Ketonen ja Ryhää pidättivät viime yönä Helsingin Pasilassa sijaitsevan Fast Food Grillin etustalta nälkäisen 35-vuotiaan heinolalaismiehen, joka ilmoitti nimekseen Ruonansuu Jorma Olavi. Mies oli oman kertoman mukaan aamuyöstä tuntenut voimakasta nälän tunnetta vatsan seudulla, ja kun hotellin ravintola oli ollut suljettuna, hän oli päättänyt hakea vähän hiukopallaa lähimmältä rilliltä, mutta kun sekin oli ollut suljettuna, hän oli vähän omiin luviin avannut sitä kadulla olleen betoniporsaa avulla. Mutta tuota, minua pyydettiin ilmoittamaan, että Ruonansu saapuu kyllä jonkin ajan kuluttua tähän ohjelmaan mukaan, mutta tämä antakaa sille vähän ruokaa. Poliisi jättää sakoa antamatit tällä kertaa. Kiitoksia teille, konstaapeli. Kiitoksia teille. Mutta vielä on yksi tähti esittelemättä. Hän on iskelmän kiintotähti, suklaasilmäinen Isto Hiltunen. Tervetuloa. Tervetuloa, Risto ja Tonja. Tämä kappale kuulemma on saanut alkunsa kenkäkaupassa. Pitääkö paikkaansa? No, mä olin Madeiralla käymässä. Ja siellä sitten kenkäkaupassa kuulin tällaisen laulun. Kyllä, tämä on totta. Tämä tarina on kerrankin tosi. Ja sitten minä kysyin siltä myyjätytöltä, että mikä ihme mahtoi olla tämä iskelmä, kun kieli oli ihan vallan vierasta, mutta soundit oli kuin Amerikasta konsanaan. Ja se oli sitten tämän Iglesias Juniorin aikaisempaa tuotantoa. Että tämä ei nyt ollut ihan sitä latinabuumin kuuminta kärkeä, vaan sieltä vuosia takaa jo. No minkälaiset kengät ostit sieltä? Näytäs. Minkälaisia fiiliksiä sulle tämmönen iskelmä? Eikö tässä nyt aika kuitenkin rock-meininki ollut tässä biisissä? Sitten tommonen tumma ruskeasilmäinen latinotyyppinen poika kun laulaa, niin kyllä se kuule vanhaa rouvaa väräyttää. Kyllä varmaan, kyllä varmaan. Kyllä haluaisin sanoa, että me saadaan kyllä Heikin kanssa melkein heittää voltteja spagaattia siihen, kun tytöt vähän nostaa kulmakarvaa, niin se on samanlaiset värinät kyllä yleisöjoukossa. Puhu itsestäsi vaan. No, minkälaisia kummelikoreografioita tähän löytyisi tähän biisiin, Heikki? Voisin mennä takahuoneeseen kahville. No, Janina, sä oot kieltäytynyt laulamasta tämmöstä Suomi-iskelmää kokonaisuudessa. Mikä sinne nyt on niin hirveetä? Mikä niin, niin hirveä? Niin. Ei, kun laulaa, niin sit jos ei lausukaan sit ihan niin, kuin niin uskottavasti suomen kielellä, kun mä oon kuitenkin vähän suomeruotsalainen. Onko se sit se, mikä tekee? No, että mä en oo lähtenyt siihen. Ehkä se on. Niin. Mä voin kertoa ihan kokemuksesta, ei se satu. Ei satu. Kyllä sitä voi et laulaa. Se niin menee niin sit ihan siitä. Kyllä, kyllä. Ei, kun mä tykkäsin, niin kun mun mielestä se on kivaa ja englannin kieli, siis kielellä ei oikeastaan merkitystä. Se on se sävel, joka on se juttu. Niinpä. Niinpä. Kyllä. No Viki, tästä seuraavasta biisistä ennen kuin pääsit esittämään sitä, niin kerro nyt, miksi sä valitsit Olet voimissain kappaleen esitettäväksi. Onko se käynyt puntti selälle tai olen, mä käyn. Olen. Mutta tää on nyt tehty uudestaan. Mä oon 20 vuotta sitten ensimmäisen kerran levyttänyt tän ja se on hieno melodia ja äärettömän hieno suomenkielinen teksti. Se on yksi parhaita käännöskappaleita, mitä on tehty siis näitä käännöksiä. Se on ihan yksi yhteen melkein sanasta sanaan, niin kuin se alkuperäinen. Ja helppo laulaa. No, me kuuntelemme näitä kappaleita, nimittäin lava on nyt sinun. Kiitos. Ole hyvä. Yeah. Kiitoksia, se oli hienoa. No niin, sinne vaan omalle paikalle. Moi. Hyvä, Janina. Loistava. Tulee oikein lämmin. Joo, varmasti. Uskotko sä tähän laulun sanomaan, että se mitä ihminen kylvää, sen se myös niittää?
Kyllä jossain päässä, vaikka se ei aina näyttäisi siltä, niin kyllä se niin yleensä tasoittuu pitkällä tähtäimellä. Niin, onks Heikki sun mielestä maailma näin oikeudenmukainen, että ihmiset palkitaan sen mukaan, mitä he tekee? No kyllä se mun mielestä on aika arpapeli. Toisinaan. Että... Niin, toisille onni potkii, vaikka ne tekis mitä. Aivan. Hannu Hanhet. Niin. Esimerkiksi niin kuin Jorkka. Niin, no, Sonni on potkinut kyllä, mutta onni ei. Isto, sulla on tota kokemusta kauniiden naisten kanssa työskentelystä. Olet soittanut Johanna Raunion taustabändissä. Tekeekö se, että solisti on tota erittäin kaunis, niin tekeekö se myös siitä biisistä jotenkin kauniimman? Sitä aikaa muistan sen, että tota, Johannahan oli sellainen niin kuin himputin hyvä esiintyjä. Se osasi niin kuin ottaa se yleisön pahukseen vielä. Kyllähän tota, varsinkin äijäthän ne tykkäs tulla ihan katsomaankin sitä showta. Kyllähän bändi yleensä sitten pääsi siinä aika hyvään vauhtiin sitten kans mukana. No niin, varmaan sitä kiva soittaa siellä taustalla katsella varmaankin. Voisin kuvitella, en ole itse koskaan ollut. Sen näkee vaan takapäistä, jos soittaa sitten. Niin. Yleensä ne meikkaa vaan eestä. Niinpä. Tota, Viki, annatko jotain pisteitä tästä esityksestä Janilalle? Annapa Janilalle pisteitä ja... Miten arvioisit tätä? Mä arvioisin, että se oli yllättävän hyvä, erittäin hyvä esitys. Kyllä, on. Kiitos, te merkitsee paljon. Raaka ammattilainen sanoo. Kyllä, raaka ammattilainen kyllä. Viki, tota, mä olen antanut kertoa itselleni, että sä Jope on nähnyt sinusta unta joskus. Niin. Joo. Että unessa sä tulit kylätiellä Jopea vastaan. Niin, ja... me oltu tavattu silloin vielä. No ei, tosiaan mä olin pikku poika, mä olin jotain tuota, mitähän mä olin? Alta 30 joku. No varmasti. Siinä alta 50 jotain oli. Joo. Ja oikeesti. No miten semmoista... tää juttu nyt oikeesti meni? Sehän ei ollut ihan. Mä näin semmoista unta, että tuota Virve Rosti oli silloin, kun se oli tuota aika uusi hitti tää. Kesäyö oli kuumin kai. Otin se joudulla dollariin. Niin tuota, siihen aikaan se oli. 70-luvun puolen välin kantturo. 76 varmaan. Niin tuota, siinä unessa Virve käveli vastaan ja sitten kysyi multa, että teet sekin keikkaa. Mie sanoi sille, että kyllä miekin keikkaa tee, vaikka mä nyt siihenkaan tehnyt oikeesti vielä keikkaa. Valehtelin mulle. Mä valehtelin sulle niin, ne unessa, että mä teen keikkaa. Ja nyt sä niität sitä untasi täällä niin, tekemällä nyt keikkaa. Nyt sitten päästiin samaan telekkarin ohjelmaan. Meillä oli sama onnistu. Sitä se uni tiesi. Näin. Hyvät katsojat, me tauon jälkeen lavalle Kömpi, Blueskarhu, Kummeli, Setä, Heikki, Silvennoinen, joten pysykää mukana.